No niin. Lähdin tossa ajelemaan. Ja soitti just yksi Onne mulle, kysyi, että pääseekö YouTubeen, kun oli nähnyt, kun mä lähden traktorilla liikenteeseen. Soitti, pääseekö YouTubeen? Joo, jos tuut näkyville silloin kun mä kuvaan, niin joo. Mutta polttoainetilanne on hieman uhkaavanlainen. Ja mä menen oikeesti tästä suoraan suihkuttaa jotain VD40 purkillisen tuonne penkin alle, että lakkaa vinisemässä. En tiedä, osaako ukki tuota juotokouraa laittaa kiinni. Tai kyllä se osaa, vaan muistaako se laittaa kiinni vai onkohan sillä joku syy, miksi ei laita sitä kiinni aina kun pysähtyy. Saako jättää parkkiin? Ois voinut melkein käydä tankilla. Toivottavasti tämä ei jättää. No, miettikää minkälaiselta kuulostais kevättövideossa, kun ajaa kynnöstä karhiin ja sitten pomputtaa muutenkin niin paljon ja sitten vielä tämä penkki ulisee tällaista ja aika mukavan kuulostaa varmaan olisi. Täällä on kyllä tänään ajettu. Tää tie painuu varmaan aika paljon, kun joka päivä tulee täällä käyty. No, pikkuikoista. Mä kuvasin eilen GoProlla tunnin mittaisen video ja GoPro on semmonen. Siinä on semmonen ominaisuus, että se pitkät videot pätkii. Nytkin se oli 5 osaan pätkässä, niin sitten mä editoin yhdellä editointiohjelmalla ja se editointi vähän kusahti. Kun mä en osannut jotenkin käyttää sitä, eikä ollut kyllä yllätys ja tällaista, mutta niin, siihen tuli semmonen vammainen teksti siihen videon, siihen ruudulle tai siihen, että vois muuten kuvata tällä toisella käydä. Helpottaa ajamista. Niin tuli semmonen joku Filmoran teksti, joku tämmönen paska siinä. Oli, että joo, muutenkin se yhdestä kohtaa päällä se editointi, niin joo, vois piilottaa se video. Mun mielestä ainakin kun videon kun piilottaa YouTubesta, niin silloin muut kuin minä en pysty kahtomaan sitä. Mutta kyllä se vissi on julkisena. En sitten tiedä, lakasko se vai. Niin sen takia kuvaan nyt puhelimella. Jos nadisti vaikeampaa näin isolla vaihteella ajaessa. Näette hienon vaihteen vaihdon. Tuota. Joo. Katoin tuossa vähän etsin tietoa, että milloinka ja kääntäjä rupeaa. Tai tuotte noin 30 yli. Mustaa puske. Niin, etin silloin kun viime keväänä. Joo, silloin kun viime keväänä pääsin tai päästiin pellolle karhimaan. Laitoin Instagramiin kuvaa siihen kun sinä päivänä. Se oli 6. päivä toukokuuta. Rahtikkaa tuolla lunta vielä maassa. Ja nyt on niinku 11. päivä toukokuuta. Että myöhällä mennään.
Toisaalta se oli kyllä meidän kuivin pelto mitä meillä on. Kyllä nytkin nuo pellot jo kantas. Mutta ainakin nyt on kyllä liian iso vahe, eikä sitä tähän ylämäkin ruveta pienentää. Enää hanskat. Jos haluaa ainakin kontaktittää noin levikki. No, oo sitten siellä lattialla. Eli ainakin levikkeet pitäis hommata. Mitenkä paljon pomputtaa kukin pois vielä. Toin. Ja tuo varret ja tyyntävarret tykkää. Onko mulla zoomi päällä? Ei kai se. Ei se ole. Niin. Vielä joka päivä sattaa lunta, niin aika kivaa ja niinku maksimissa 7 astetta sääennuste näyttää. Niinku lähiviikoilla tai lähipäiville. Niin mun mielestä lauantaina saatetaan päästä. Kyllä nytkin kantas patsi. Sanovat, että ei toinen lähde. Ainakin jotkut pellot kantas. Ainakin yksi. Se on kyllä semmonen... Ootahan. Joo, ainakin yhdelle pellolle pääsis. Sitä nyt kun otan täällä puhelimella, niin snadisti helpompi vielä YouTubeen, kun tuottaa. Ei tarvii yhdistää tietokoneeseen tätä. Kun voi vaan laittaa tuosta lataan ja sitten se putkahtaa lennästä. Toivottavasti tää polttoaine ei lopu. Vähän innostun. 300 tilaajaa on nyt täynnä. Niin ehdotelkaa video tai spesiaalivideo ehdotuksia vai miten se nyt sanotaankaan. Ehdotelkaa mitä spesiaalia tekisi. Jos ihmettelitte miksi mä painasin kaasua tolla äkäisesti, niin mä koitin vettää luisista. Hehe, en onnistunut ykkösvaihteella. Tää huomasin sitä videosta. Jos mulla on GoPro tuossa lasissa tai tuossa takalasissa, niin mun äänestä ei kuulu paljon paskaakaan. Koska tämän pytin äänieristykset on mitä on. Ja. Niin, unohdin tuo imukoppi kiinni toinen. Ukki on näköjään tuon toisetkin kuulosuojaimit tänne koppiin. Katsotaan milloin ilmestyy kolmannet ja niin edespäin. Kyllä mä tekisin vaikka tuosta polttopuun teosta video. Mökillä pitäis käydä polttopuita pilkkomassa. Mutta kun koneella että se on perään, niin mä en kävis. Se on kyllä itekseen vähän hiasta, mutta kyllähän se jotenkin mennään. Mistäs puhuis? Ei tää kytkin pois puhu.
Massikalla ajo video mä teen vähintään sitten kivien kerruuta tulee. Koska sitä mä ainakin sillä tuun tekee. Koska yleensä mitä mä kevättöissä niin mä avaan tällä teen, koska Massikalla ei tehdä muuta kuin kuorma-hommia, elikkä suursäkkien nosto, apulantasäkkien nosto. Paskan kuormaus, kivien keruu. Niin, ja meillä on 135 massikka myös. Niin, sillä kanssa tehdään kivien kerruuta, niin siitä olisi aika makia tehdä video. Sillä kehtaa, kun sillä kesässä ajetaan niinku pari kertaa kesässä korkeintaan. Ja keväällä pari kertaa kivien kerruuta. Oi. Ja siinä ottaa toisen puolen jarrua heikosti, niin sillä ei kehtaa lähteä tänne ajamaan, kun tuollakin yksi niin iso alamäki, että siihen on vauhti vähän kasvaa. Paino sen jarrun, niin se kääntää ympäri koko koneen, että tuota välillä taaksekin päin. Katsotaan näkyykö niitä jonneja nyt täällä. Yllättävän hyvin luonnistuu tää puhelimella videon kuvaaminen, vaikka pitää katso tuossa suunnanvaihtaja vaihteet ja aluevaihteet. Niin jos on suunnanvaihtaja tässä, niin olisi kätevä. Sen takia mä tykkään meidän Massikasta. Ja muutenkin mä tykkään, kun se on niin vanha vähän kyykkiluista ja sitä sun tätä. Mutta siinä on niin herkät vaihteet ja nyt te oikeesti vähän kuuntele, että päästäänkö näillä polttoaineilla punaiselle näyttää ja tosiaan tässä on ylämäki ja sitten kun nostaa tähän, niin se kummasti nousee mittarista. Saattaa mennä ensi viikon puolelle, että pellolle päästään. Siihen asti pelataan Farming Simulatoria. Jos joku haluaa tulla multiplayeria pelaamaan, niin ilmoittaa mulle. Me odotin, että se tekisi sitten servujaan. Ja. Linkkas modit ja nämä, koska minä en jaksa, ei mulla paljon modeja ole. Mulla pitäis, nyt mä muistan tää, että seuraavan kerran kun mä menen niin sanotusti kaupungilla käymään, niin pitää koneeseen ostaa lisää muistia. Siinä on 4 gigaa muistia. Loppuu tila ihan kokonaan. Mennään aja kaikkien kivien yli, kun mä yritän katsoa missä ne on. Nyt on muuten varmaan kälyistä tässä tiellä. Vaihteitten vaihto. No aika nopea kun 4 saa, niin aika hyvin se. Tosiaan vasta on lanattu tää tie ja sitten alkaa jo olla semmonen perunopealta, että tämmöisellä traktorilla missä ei mitään jousitusta tai semmoista hytti- tai etujousitusta, niin alkaa olla vähän siinä, että kehtaako se ajaa.
Pidetään se 524. Ei kehtaa kuvata ja ajaa kaasun kanssa samaan aikaan kuin ajaa jalkakaasulla. Monethan ne ajaa niin käsikaasua. Joo, se on muuten aika sellainen kuin mitenkä se selittää. Sanotaan nyt vaikka makia. Se on aika makia kun tälleen toukokuussa heti kun nousee taksista tiehaarassa, heti kun ovi auki, niin haistaa sen. No niin, nyt täällä paska haisee, niin pellolle on päästy. Niin vieläkin kävelen suoraan tuli tähän hallin pihalle ja täällä oli jo koneet valmiina, niin kävin kotona syömässä ja lähdin pellolle ja oli loppupäivä siellä. Yksi mä pidin niin meidän piti käydä siellä tanssilla. No kyllä mökille äsken pääsee takaisin. Niin. Sitä ootellessa ei muuta sauna. Ja nämäkään pienet lumet mitä joka päivä sattaa, niin eihän ne haittaisi mitään, mutta kun kellot on märkiä. Tuollakin on tuo pelto. Tässä näkyy niin siinä vielä vesi seisoo yhdessä kohti ja kyntövaassa ja yhdessä muussa kohti. Tai oikeastaan kahdessakin muussa paikkaa. Mutta muuten se olisi ihan äytyskelpoinen kuivan näköinen muuten. Ai niin joo. Nyt mä muistin, meillähän on 2 semmoista peltoa, jotka varmaan jo kantas. Ainakin toinen kantas. Se ei ole ikinä kovin märkä ollut koskaan. Niin. Ajoin melkein puun. No ei se ollut lähelläkään. Niin. Tuossa se on polttopyörä tehty. Ilkikoneella vai mikä klapikone se onkaan. Ei se klapikone. Oh shit. Niin vaikka se toinen on ihan siinä se on ihan kosken vieressä. Siinä on niinku alle 10 metriä koskeen sitä pellolta, niin se kyllä saattaisi jo kantaa. Vaikka en mä halua sanoa. Se on aina aika märän näköinen ollut, mutta tai märän oloinen, paitsi nyt se on niin kuivan näköinen, että tekis mieli lähtisi. Tänne jäi vähän pölyä vielä. Mutta joo. Mä oon vielä aika amatööri tällaisesti kuvaamaan, kun mitähän tosta tapahtuu. Jaha. Niin amatööri tällaisesti kuvaamaan. Pitäisi harjoitella ajamaan ja tällaista samaan aikaan. Sitten kun peltotöihin pääsee, niin, tai pellolle pääsee, niin sitten on pakko laittaa GoPro päähän, että luonnistuu se homma vähän paremmin. Mutta se tiellä ajolla ei tarvii toista kättä muuta kuin vaihteen vaihtoon. Niin. Tätä se vilkuttaa. Sitten tässä on meillä tämmönen nollausnappi, joka pitää aina kun traktorin käynnistää, niin tuon kun painat niin rupeaa nostolaitteet pelittämään.
Mutta joo. Näemme seuraavassa videossa varmaankin. Joten näitä nyt tulee vaikka joka päivä, jos jaksan kuvata. Joten nyt otetaan se kuva. Aina samassa kohti traktori. Otetaan kuvaa. Mutta onko tällä käyty pellolla? Hei, jos sillä on muualla liejussa vaan kylvetty vanteita myötä. Mutta joo, se olisi mun osalta. Hei hei.